Tää on meidän jono. Tuolla on upea maisema. Kuvaa minun kotoa. No mene sinne päin, että minä mahdun. Ihana. Tää on minun koti. Sinne muutan. Mennään. Nyt minä lakkaan kuvaamasta, koska... Enkä minä saakaan. Se mikä Onko se video? Otan. On se pyyhkä siinä olenkoon. Minä on hirmu tyytyväinen tähän, että täällä on nää alas. Tervetyttiin. Olipas kiva paikka. Oli jo pelottavaa. Oli kyllä hirmu kiva paikka. Minä haluan kuvata, kun sieltä tulee porukka ulos. Tästä kerrotaan tästä perusteella. Otan. Kertokaa tunnelmia. Katso kippo ja nälkätapo. Hikinen tunnelma. Olehan ei! Leikkuuko tänne pitkät jutut pois? Boots made for walking. Onko ne myös? Boots made for walking. Ai nämä, niin. No hyvä. Entä muitten? Those boots are definitely made for walking. Those shoes. Janikan ei. No niin, nyt voit kertoa tunnelma. Kiharaiset tunnelmat. Mullakin oli siis antaisin. Hei rouvat. Ei oo nyt kyllä yhtään hyvä hetki. Ei olekaan. Ari on innoissa. Tää on hienoa. Viiksi mies on eri mies. Terve. Miten tää toimii? Nakki. Kelläkö sitä nakkia oli? Tyydy. Tyydy. Mitä minä missasinkaan? Nyt se on liekeissä. Mä oon liekeissä, terveisiä hampureita. Herra Jumala! Sanni, se on muurahainen. En tiedä tietysti. Ei, tulkaa pois sitä. Pois sitä. Pois sitä. Pois sitä. Miksi? Pois sitä. Me tuli hakemaan mun termaria. Miten? Mun termari tipahti ja me säikähin kuolioksi. Ja sen Hennakin säikäti kun me huusin. Joku hirveäkin juossa. Huuto säikähin, vaikka mikään. Vaikka mikään. En keksinyt. Jonkun pitää laulaa sitä, mikä on Leijona kuninkaan alussa. Ai sitä. Jota jäi kohokohta laulamatta. Oli meidän loppusuoralla kotimatkalla ja sitten kävi näin. Plöts vaan kuulu. Ja Herku oli lattialla. Se on totuus. Orava! Hekka! Miksi minulle tuli tuommoinen paniikki? Vilkutetaan sille, eikä vilkuteta. Vilkutetaan. Ei. Ei sillä ollut kustia. Kuka ajo? Pelinmies. Eikä se oli niin pieni, että se näkyy. Kuka ei lekkaa? Oi Mooses! Mitä sä teet tämän?